Ah, niin Ylo tässä, terve ja tervetuloa seuraamaan FTP Universitysarjan osaa 45. Aurinko nousee, pilvet menee tuossa ja maata menee tuolla ja kuu laskee tonne ja oma beissi on 1000 blokin päässä. Katsotaanpas tosta kartalta, eli olen nyt tässä näin ja oma beissi on tuolla noin. Ja tossa kun Tommin paseja olen käynyt ihmettelemässä ja pohdiskelemassa ja miettinyt ylipäätään, että mitäköhän tekisi seuraavaksi. Plus, että tuonne kommenttiosioihin aikaisempiin videoihin on jätetty, että nyt kun raaka-aineita on, niin voisi vetää isolleen. Niin meidän pohtii, että olisikohan tässä kohdalla meren päällä jotain sellaista, että rakentaisi linnan tänne pilvien yläpuolelle. Tai siis ei linna, vaan base. Tai no linnahan siitä voisi tulla. Mua kauheasti kiinnostaisi. Sitä jakso olisi varmaan pilvilinna, jos mä saan sen tässä aikaiseksi. Mutta katsotaan, tuossa muistelin, että meillähän on olemassa sellainen työkalu kuin Angel Blocki, mikä on aika triviaali, kultaa, pari höyhentä ja... No se jäi. No niin, tervetuloa, hyvin valmisteltu jakso. Mistä näitä saa? Ei mistä. Okei. Eli sitten siirrytään semmoisen perinteisempään linnanrakennusmuotoon. Tai sitten ei. Gravelia, pohja. Noita mustekaloja riittävästi. Pitäisikö mun oikeasti merkitä tähän näin, että B. Uusi koti. Noin. Koska kyllä mua vähän kiinnostaisi jotain sellaista, että nyt kun toi RF Toolsin builderillä ollaan saatu tehtyä isoja juttuja, niin voisi vetää jonkun semmoisen överi-platformin tähän. Ja tosiaan niin kuin ihan ansiokkaasti meikäläisen Applied Energistics virittelyiden jälkeen on kommenteissa ollut, että no on se sun beissi sotkunut ja kaapelit miten sattuu, niin näin on. En ole millään lailla eri mieltä. Ja nyt sitten perinteisesti sotkun korjaaminen versus se, että tehdään jotain ihan alusta asti uusiksi, niin kyllähän se vähän tässä kutkuttelee. Minäpäs hetken aikaa pohdin ja katsotaanpas. Olisikohan tässä hyvä, jätin silloin teleportin tonne, mutta mä ajattelin, että otetaan vähän keskemmälle Lahteen, jos tehdään silleen ihan överi. Eli jos tää olisi keskipiste ja me lähdettäisiin 100 blokkia tonne päin, niin nyt on puhelimella ketkeä nää, mutta x-koordinaatti on 551, niin silloin 451 olisi tossa, eli 6 chunkia YKK4VQ, hyvin tähän saat. Niin jos me tähän rätkästäs, ja nyt palataanpa siihen Angel Blockiin, lentelin kotia ja pari kanaa tuossa matkalla tapoi ja nyt yritin katsoa tässä, että aika keskellä ollaan tätäkin chunkia, niin tökätäänpä Angel Blocki siihen. Katsotaan, jos mä seison tän päällä, niin mikä ei tipuuta, näin. Hyvä. 213. Tää on erittäin hyvä korkeus. No sitten seuraavaksi voitais tehdä semmonen juttu, että Ender Ponchini linkkasin tähän, mikä tekee stone-släppejä, ja jos mä otan niitä 64 ja 36, niin pikaisesti laskettuna se on yhteensä 100. Eli käytännössä silloin, niin tämän keskeltä, jos mä teen 100 tonne ja 100 tonne, niin tämä on silloin 201 kertaa 201. Näin. Katsotaan, miten tämä onnistuisi. Ja tosiaan sen takia, että tuommoinen rajallinen määrä, että ensinnäkin nyt noin voi ottaa pois, niin nyt kun mä otan tietyn määrän, niin heti kun tämä ei enää rakenna, niin siitä tiedä, että nyt olen käyttänyt kaiken. Tuleekohan tästä liian iso? Onkohan se mahdollista? Ei hit. No,
tavoitteita pitää ihmisellä olla. Kyllä mun mielestä builderi pystyy rakentamaan tämän koko se. Ja tosiaan laitetaan F7 vielä niin kuin näkyy, niin ei, tähän ei tule blokkia, koska tämä on half blokkiin se alempi. Noni. Oh, nyt rupesi näkyy, että nyt puuttuu. Elikkä toh. Jäikö mulle yhtä? Ei. Ensimmäinen 100 tehty. Ei F9 eikä noita, vaan J:stä näkyy näin. Elikkä tämmönen on se ensimmäinen. Elikkä valtaisahan tästä tulee. Mäpäs rakentelen tän tossa loppuun tän rungon ja sitten katsotaan yhdessä, josko saisin ton koneeni laitettua. Ja tää on tosiaan alakerra, ajattelin, että jos mä teen tästä half slapista, niin mun ei tätä tarvii valaista. Eli varsinainen sitten tulee tähän näin. Ja siksi kun tekee näin korkealle, niin. Tännehän voi laittaa vaikka tuulimyllyä ja tuottaa energiaa. Mutta jatketaanpas hetken kuluttua. Kohti keskipäivä aurinkoa ja tossa näkyy nyt platformi ulkoreunat. Piti käydä beississä tökkäämässä vähän materiaaleja tulemaan. Mä olin tuon slabiarku heilauttanut tuolta toiseen paikkaan, niin onhan tämä iso. Tossa kameran ulkopuolella niin kuin näkyy, kävin läsäyttämässä jo dimensiot tohon. 201x201 on tämän platformin koko. Ja nyt kun minä sen tuohon tökkään ja starttia lyön päälle, niin mahdollisesti jotakin alkaa jossakin tapahtuma. Alkaako? Chunkkeja. 169. Katsotaanpas. Chestihän meni tyhjäksi. Mihin rakensi? Tuonne. Eli niin kuin näkyy, niin tässä saattaa pieni hetki mennä ennen kuin platformi on valmis. Mutta ei se mitään. Mikä parasta F7 kun painan, niin ei täällä valoja tarvi. Ei tähän ketään pitäisi spavnata. Ainakaan semmosia, jotka valoista on kiinni. Ja nyt sitten mitä seuraavaksi meinasin, niin tää on tosiaan semmonen välikerros, muutaman blokin korkea. Sitten täytyy tehdä se varsinainen lattia tähän ja mitä ajattelin, niin kyllähän tonne nurkkiin, mahdollisesti ehkä tähän keskelle muutama sellainen pilaari olisi kiva laittaa sitten ja ehkä vähän torniomaista tästä tehdä. Mutta siinä pisteessä ollaan tässä vaiheessa menossa, että sitten vaan jokainen voi kertolaskun omaisesti kokeilla, että paljon se 201x201 on, että kuinka monta lätkää tähän menee ja blokkeja puuttuu. Käyvässä muuten katsoa, että beississä on kaikki kondiksi. Itse mun pitäisi varmaan tää teleporterikin rakentaa tänne, niin ei tarvi huijaamalla mennä. Tässä täällä tapahtuu ja näyttääkö tää täällä, että tänne tulisi kyllä aina skeduloi noita. Hyvä. No se siinä rupsuttaa rauhassa ja ruksuttaa eri asia. Noin, palataanpas jonkun ajan päästä. Siinäpä se nyt olisi. Uuden tukikohdan alakerta. Kerätäänpäs täältä jutut talteen, koska enää ei tarvita tänne alakertaa asioita. Ja tosiaan toi Ender Chest oli oikein hyvä juttu. Sitten me tehtäisiin semmonen, että lennelläänpäs tähän vähän ylemmäksi. Ei alemmaksi kuin ylemmäksi. Ja otetaan tosta noin kaikki pois. Loistavasti laitetaan viimeinen kalikka paikalle ja niin kuin näkyy, niin näitä on joitakin tullut. Sinne meni ne. Tarkoitus oli kyllä, tai ei ollut tunkea tonne, mutta tuutataanpa sinne. Elikkä builderi meillä on. Ton voisi infiusta tohon. Miten se nyt menikään se infusaaminen? Infuser. Mä oon mitään joskus jossakin sarjassa. Ihan jäätävän kauan sitten. Hetkinen. Mikäs koneessa oli? Machine Infuser. Elikkä this machine. You can improve most of my... Oliko sitä nyt vaikea tehdä? No ei. Kuulkaatteen. Pitäisiköhän meidän tehdäkin semmonen juttu, että mä voisin tunata to koneen, mutta arvatkaa mitä. Ihminen voi feilata niin monella eri tavalla, vai feilasinko mä? Nyt ja miettii, että olisikohan se ollut hyvä se keskikohtalla merkittynä tähän. Voi.
Se on jompikumpi ehkä näistä. No eihän sinne sitten. Toikaan ei mun mielestä ollut ihan siinä keskellä. Voi vitsi. Hoho. Mennään infiusamaan koneet. Mun täytyy kamera ulkopuolella toi nettiä. Tää on taas se kohta, että nyt jos koskaan on hyvä hetki jättää kommentteja. Hei ja kiitos tosi paljon kommenteista. Ne on kyllä lämmittää mieltä, varsinkin kun siellä kerrotaan, että tymää meni tekemään jotakin. Tästä kohdalta taas riemu repiää. Mutta hei, väännetäänpä tämä siinä infuser. Ja mä ehkä joudun jotakin. Mikä tuolla? Nyt oli vekkulin näkö kyläläinen. Shady Merchant. Jaa. Lohharimuna. Eiköhän me kuule tehdä semmonen juttu, että mun mielestä täällä muutama emeraldi on. Lops, otetaanpas tuolta emeraldia 17 000. Niin ostetaanpas sulta noita lohharimuni. Hei, kiva, että oot tullut tänne keskuuteemme. Quest complete. Total legimentti ja business villager. on. Oho. Hei, apa. Mistä toi emeraldiblokki tuli? Otinko mä vahingossa senkin? En kai. Noi. So fake. Se on feikki. Minne meni? Ei. Mua on huijattu. Tämähän menee ihan täydellisesti. Mua huijataan ja sitten... Perhana. Okei. Menkäämme arkulle, joka on täynnä Dimensional Shard Ore. Joita on joku kaivureista on kaivellut. Eli tuuptataanpas nyt toi feikki tonne ja noi tonne. Ruvetaanpas kattoon toi infuseri. Tää taas muistaakseni olla jotenkin sellaista, että tee ekana infuseri, niin sitten saat sen päivitetty. No katsotaas mitä muuta puuttuu. Eli näitä täytyisi myllyttää ja niitähän myllytetään koneessa nimeltään Sackmill. Ja sieltähän tulee paljon. Oliko mulla muuten täällä enää tilaa? Oliko tää nyt se Sackmill, mihin mä olin laittanut? Eiku hetkinen, se oli se eksportti. Kato, hyvin mahtuu. Liitapastaanpas noi tonne ja no samaan tien sieltä järjestelmästä niitä alkoi löytymään, niin hyvä. Elikkä ne tulee sitä kautta, tuupataanpas noi tonne. Ja sitten väännetään kone uudestaan noin. Infuser, eikö sit tuu questi? Kato taas, RF Tools tuolta noin. Eikö ole infuseria missään, vaan onko se lukotettuna jossakin? Composer. Se on tuolla. Elikkä meidän täytyisi tehdä toi RF Toolsin manuaali. Mä annetaanpas nopeeta noin tohon noin. Niin mä saan tosta sen questin. Eli kirja. Ei, kun kirja. Ja stringejä me saadaan noista industrial hempistä noin. Elikkä sinä sinne. Ja sitten rykästään se kirja. Teppä kuule 10 kirja, niitä aina tarvitaan. Elikkä toi Dimensions Manual, noin, se tuli siitä. Ja questin pitäisi pärähdellä. Ja kurkistellaanpa se, mitä tämä manuaali kertoo. Dimensiot, mitä tällä RF-toolsilla saa tehdä, niin erittäin mielenkiintoisia. Sä saat itse laittaa, että mitä sieltä tulee, mutta sanotaan, että tässä tapauksessa, kun esimerkiksi timanttiblokkidimensio olisi kauhean kivaa, mutta epävakaa,
niin me ei ehkä niitä olla vielä vääntelemässä. Mutta siis siellä saa tosiaan biomia valita Terraan, mikä on... Mitäs muuta täällä oli? Mitä materiaalia siellä on? Mitä nesteitä siellä on? Ylipäätään mitä featureita niin liittyen Oregenerationiin? Tai sitten, että miten tulee tendrillit, on semmosia kierresarven näköisiä juttuja. Mitä struktuureja siellä on? Mobit, minkä näköinen on taivas? Miten aika siellä kulkee? Mikä keli ja onko siellä jotain erityisiä efektejä? Jne, jne. Eli tällaisia ulottuvuuksia saa tehty. No niin. Kirja voisi mennä jonnekin. Jonnekin. Mikä siinä sitten seuraava? Dimension Inscriber. Näköhän, katsotaas. Dimension. Tehäs näitä nyt. Tehäs noita vaikka tosta nyt tolleen noin 2. Ho? No ei sitten enempä. Elikkä Dimension Inscriber. Jee. Ja tuolta tuli taski valmiiksi. Katsotaan nää. Mä teen näistä ihan omaa jakson jossain kohdalla. Sitten me tarvitaan Dimension Builder. Tää vie sähköä ihan jäätävät määrät, jos mä en muista oikein. Joku vei ihan hirveästi. Builderi, ei builderi. Dimension Builder, no. Tehdäänpäs sekin. Huh? Pitääks mun ensin tehdä tää, että toi aikas? Hito on dimlet. Hetkinen. Dimlet require components which can be found special structures in... Onks nyt niin, että mulla ei noita dimlettejä oo? Oh. Ja niitä ei saa tehtyä. Eli mun pitää joku ra... Hyvä lähteä taas niin sanotusti soitellen sotaan. Tää ei varmaan aja sama asia. Ei. Voi vitsi, no ei se mitään. Tehdäänpäs nyt ton Machine Infuserin kanssa silleen, että ei sekoilla yhtään enempää. Täytyy katsoa nuo dimletit. Mun mielestä mulla ei ole missään varastossa niitä. No sitten Universal Cable ja tuolta noin. Ja vieläkään en ole täällä uudistanut noita juttuja, mutta toisaalta taas mä tämän base hävitä mäkeen, niin ehkä ei ole tarvettakaan. Laitetaanpa tää nyt tohon. Kaapelit tohon. Machine Infuser tohon. Ja miten sitä nyt menikään? Eli kone menisi tonne. No sitten Dimension Sardeja. Näitähän tulee mutta ihan hirveesti. Niin nää menisi tähän. Ja nyt ne infiusaa tätä koneetta, minkä kerkiä. Ja sillä aikaa me tehdään tosta uusi infuseri. Näköö vispa. Katso, että mikäköhän tosta lensi. Elikkä. Toikonen. Mikä multa loppu? Noin loppu. Machine frame ja sitten infuser. Eli mä laitan ton sitten infusaamaan
ja Infusing Bonus Reduced Power Consumption. Eli RF Toolsin kaikki koneet, kun niitä infusaa. Ja yleensä tosiaan nämä niinku, no nyt se infuses kaikki, eli meni 25 pinna. Eli stackista, eli 4 stackia menee noita. Niin, niin Oottakaa, mä yritän olla yrittää puhua samaan aikaan. Vaikeeta. Suomi, vaikea kieli. Niin, eli siis jokainen kone niin tekee jotakin, sit kun ne infusaa. Ja tosiaan näitä sardeja, jos ei ole Environmental Tech Modia, niin näitä ei löydy mistään muualta kuin noita RF Toolsin dimensioista tehtynä. Eli tavallaan tämä on huijausta siinä mielessä, että me ei ole missään dimensiossa käyty. Mutta joo, hei, kuulkaa. Sitten mä näytän yhden jutun, millä nopeutin, eli Compact Cobblestone Generator, sen tökkäsin suoraan tänne Smelting Factorin, jossa on Storage Bus. Eli mä saan tästä otettua suoraan tavaroita, ja sillä aikaa kun tonne laitetaan toi viimeinen stäkki sardeja. Miksi inventori on jälleen kerran näin täynnä? Niin laitetaanpas tänne nyt vaikka toi kirja ja toi. Niin mä teen seuraavan, itse sanoin, että Ender Chestiä seuraavat. Seuraavat parit ja tosta noin. Sitten me kerätään tää pois, koska me ei tarvita enää noita slabeja. Liipastaanpas se tänne näin. Otetaanpas niin kun mulla on kaksi niitä. Tarviinko mä ton toisen läpi jutun mukaan? En tii. Katsotaan. Tarviinko? En tii. Tarviinko? Täältä otetaan tos läpimäke. Sitten me tehdään toi. Mä haluun. Stone brickkejä. Siihen meni taas viimeinen patterni. Näitä reseptejä täällä ei ole. Niin nyt sitten vaan turautetaan tuohon arkku, jonka väriksi annetaan green. Otetaanpas tosta. Teepä mulle vaikka 10 greenia. Mun mielestä mulla näitä kaktuksia on. Hyvä. Kakatus green. Kaikki niistä kanto. Noin. Jos muista oikeet, niin laitetaanpas tuohon vasempaan reunaan väri. Näin. Aina sitten, no, laitetaan sitten toinenkin arkku tuohon saman tien viereen. Samalla lailla väri sinne ja no, tonne kurkistetaan. Ei ole kenelläkään muulla samoja yhdistelmiä, mutta silti tehdään näistä privaatit tuolla timanteella. Noin. Ja sitten väännetään sprikki. Ei, kun se oli Veatheret-prikki, Stone-prikki. Niin laitetaanpas niin, että tänne näin, niin saa ruveta tekemään. Stäkki tulla tupsahti. Toinen. Elikkä nää on nyt sit se seuraava, mistä tehdään juttuja. Minäpäs kuulkaatten tässä kohdalla, niin menen tonne takaisin baseilleni. Ja otan ton builderin kantoon. Otetaan tältä sardit. Missä laitetaan toinen infuseri tänne infusaatu. Näin, koska tossa nyt tähän aika kauan meni ja sitten kun mä olin laittanut noi täällä tän prikin tuotannon, eli mikä, ei kun tää tuottaa kiviä, tän tuotannon tunannut tänne ihan kunnolla, niin toi builderi oli se, mikä rupesi sitten niinku käytännössä lagittamaan. Noin, mutta hei, jatketaanpas hetken kuluttua. Minä menen tonne laittaa. Ai niin, kyläläiset tykkää toisista, mutta mitäs kyläläisiä täällä tapahtuu? Täällähän nyt on niinku, jaha, täällä on tämmönen pikkuni shady merchantti. I hate you. Outfitter. Tänne on tosiaan, niinku näkyy, niin kyläläisiä on jo joitakin uusia tullut. Mutta hei, minä menen tuonne kohti. Oikeesti.
taas on hävinnyt, mutta nyt se ei haittaa. Tästä mitään tippuu, mä oon aidannut täältä alueita, että vaikka tuolta kylällä ne tippuisi tuohon noin. Noin, hei, menen tuonne ja jatketaan hetken kuluttua. Minulla on ongelma. Minä olisin halunnut näyttää teille, että kuinka paljon toi koneen nopeutui, mutta se teki sen samaan tien. Eli tästä päästään sellaiseen, että otetaanpa romut kantoon ja lähdetäänpä katsomaan tuonne toiseen nurkkaan. Sama operaatio. Ei tullut katsottua paljonko tuonne arkkuja ja tavaraa, mutta näin. Siis tosiaan meinasin, että laitan tänne kulmiin tällaiset tolpat. Täytyy katsoa vähän, että rakennanko noihin jotain muuta ja nämä varmaan täytyy vähän korottaa, mutta otetaanpa uusi ja pontevampi yritys. Lennellään vauhilla noin ja ei noin vauhilla, takaisin. Eli tehdään niin, että tuosta tois läpi pois, sitten tiputellaan muutama hiekka, niin löydetään, että missä ollaan. Ne meni sinne. On saattanut olla, että mä jo tiputellut, mutta en ole ihan varma. Siis mä osaan nurkista, tuossa on jo kamera ulkopuolella aikaisemmin käynyt tökkimässä. Noin. Kulmat siihen, koneet tähän, kelluu ilmassa, koska half slabit. Lyhyempi. Tämä tuohon toiseen kupeeseen ja arkkumme, jossa on toivottavasti jotakin. Onhan täällä vaikka kuinka paljon. Noin. Ja sitten, eikö kortti on koneessa. Kortti tosta, shiftin kanssa koneetta, eka kulma on tossa, pilvien läpi. Näin, ei tiputtu tohon, merkitään toinen kulma. Kerätään ne mäkeä. Mennään takaisin ylös. Lennetään täysillä kohti taivasta. Tää on ehkä tää hitain puoli tässä. Tää on itse asiassa semmoisessa korkeudessa, että traveling staffi toimisi täällä. Mun pitäisi varmaan tänne joku waypointti rätkästi jonnekin. Pikkusen näkyy noita valorendaamiseen liittyviä häriöitä tuolla pohjassa, mutta sehän ei minua haittaa. No niin. Kortti koneeseen, onko kaikki valmiina, painetaan juttuja ja katsotaan, että no niin, se on siinä. Sinne meni. Cannot find block. Ei tullut ihan loppuun asti. Eli pikkusen vielä puuttu. Koska meiltä loppu kiveet. Mutta tää on niinku se ero. Voi vitsi, kun olisin ymmärtänyt yhden tehdä ennen kuin päivitän tänne. Tänne tosiaan noi. Virrat sitten. Sitten. Tuleeko tänne arkkuun nyt minkä verran? No hitaasti, mutta varmasti. Joo, ei sitä kulkaatte sen enempää. Mä rakennan nuo loput kulmat ja sitten etsin ton kameran keskipisteen, mutta halusin vaan näyttää, että vauhtia meillä nyt on tällä hetkellä tosi paljon, mutta minkä sitäkin sä saat tästä sähköä? Tämäpä mielenkiintoista. Mennään katsoa. Voihan meillä aina olla semmoinen teoreettinen mahdollisuus, että mä vetäisin mun akuun tyhjäksi. Eli otetaanpa se vuuspallo. Vuus. En kyllä ole voinut vetää. Sitten on kyllä todella pettynyt ollut meidän. Sitä nimittäin oli sitä virtaa heti hirvetä määrin. No eihän täällä ole mitään. Inputti, outputti, 10 kiloa. Menee jonkin toiseen järjestelmään. En minä tiedä. Ehkä se vaan. Jotakin. Noin. Jatketaan hetken kuluttua. Liipastaanpas tosta viimeinen ja samalla ihmetellään yhdessä, että mitäköhän täällä tapahtuu. Mun langaton kvanttienergia ei nyt halua siirtyä sillä tavalla kuin mitä niin sen pitäisi. Pitäis, ja mä en oikein ymmärrä tää miksi ei. Tänne odotellessani virittelin lamppuja 10 blokin väleihin, jotta löytäisin basin keskipisteen tuosta. Se on nyt siinä, mutta minua nyt huolestuttaa, että tän kannalta se, että miten mä nyt saan niinku luotettavasti siirrettyä energiaa, jos toi mun entangle. Mikäs tässä nyt on? Katsotaan sitten tämäkin. Energy.
Tämä ottaa joka puolelta vastaan. Eli tästä niinku tapahtuu jotakin, mitä en ymmärrä. Ja edelleenkään tämä ei niinku näyttää, että ihan pienet energiat. Kaikki on kohdallaan. Sitten, no ei tossa beississä lennellä. Mennään tänne, koska äsken kävi myöskin niin, että mullahan täällä näiden koneiden energian tuotanto stoppaa ihan samalla lailla. Mut sitten tää niinku tekis vähän jotakin. Tää käyttää vähäs. Eli tää niinku oikeesti nyt näyttää siltä, että tänne tulisi tuo kymppi. Oliko se nyt niin, että tähän tulee joku kaapeli kiinni? Aivan. Elikkä nyt jos mä tän kaapeli ottaisin pois, niin hyytyyks tää silloin koko välppä? Oliko tää niin, että näistä, eikö näistä ei irronu? Ton kun mä tän pois. Ei. Ei tossa vielä toinen. Toinen. Täällä on jotain omituista tekeillä. Jotain en nyt niinku saa oikeesti paikallistettua. Että eihän tässä on niinku mitään järkeä. Tää on täynnä energia. Täältä pitäisi outputi olla ihan älyttömiä määriä statistiksi. Output 10 kiloa. Tämän pitäisi outputata niinku näillä spekseillä, niin missä se oli statistiksi. No paljon. On niinku, sanotaan nyt näin, että paljon. Nyt syntyi pillipiipari tonne meidän base. Kuuluu, en tiedä kuuluuko tätä teille, mutta... Mutta joo, hei, mulla on nyt pieni ongelma tämän kanssa, että... Koska toi niinku lakkas täysin yhtäkkiä toimimasta, että onko tää nyt joku serverijuttu vai... Onko tämä joku muu juttu tai vai mikä tämä juttu nyt on? Miksi ei virta kulje beississä niin kuin pitäisi? Mutta katsotaas, onko mitään siihen vaikuttaa myöskin sitten, että no täällä nyt on. Pitäisikö mun tosta sitten napata yksi noita näitä sellejä mukaan? Nää kyllä taitaa olla pelkästään, että input, output, mutta otetaanpa tollanen kantoon ja jota myöskin saa infusta. Reduces long distance power extraction cost. Increase RF tick. En tiedä. Toivottavasti ei hirveän montaa kertaa tarvii näitä waypointteja huijata, jotta päästään tänne. Ja nyt sitten, mikäs kulma näistä olikaan? Olisiko se ollut toi kulma menen? Me laitettiin se viimeinen tolppa. Hyvin minä, ei. Just menin sinne, hyvin minä muistin, ei. Eihän siellä mitään koneita ollut, täällähän ne on. Näin. Onko tää nyt päässyt maaliin? Eiku tää on päässyt maaliin asti. Se on loistava juttu, koska sitten seuraava, mitä nyt sitten tapahtuu, on niin, että mietitäänpäs nytten. Olisiko tommonen? Eli tossa on toi base, niin tässä on... Eli ton päälle 1, 2, 3, 4. Ja sitten ei mennä minnekään. Sitten tehdään näin. Kortti kantoo. Joo, mutta tää on todella surullista. Ei tännekään tule virtaa yhtä. No, saanko nyt sitten tällä power sellillä niin tehtyä sama asia tältä toiselta kupeelta? Oliko tässä jotain puolia? Eikö pistähän joka puolelle pihalle? No niin, hän siirtää energia. Loistava. Tämä ei ole tämän näköinen. Eli YKKNE ton päälle. Joku mä otin sen kortin. Eli noin. Sinä sieltä. Tähän jäisi vain 4 väliä. No kyllä sen on riitettävä. Kuuluisat viimeiset sanat. Sitten voidilla vetää silleen, kun ei ne riittääkään. Näin.
Y-K-K-N-E. Ja sitten ei muuta kuin kortti koneeseen, noin. Laitetaan tulille. Todetaan, että arkku on tyhjä. Arkullinen meni. Näin. Ja täällä meillä on tulossa nyt sitten tämä varsinainen kerros. Eli tämä on käytännössä, tämä on nyt niinku tämän meidän lattia. Meillä saattaa olla jonkun näköinen mobifarmi tässä nyt generoituna, mutta sille ei maha mitään. Mä aion sen jotenkin hanskata sitten rakennellessa ja kato, ootko vielä plakuerätti? Mikä olet? En tiedä. Rottien kanssakin pitäisi leikkiä näin. Mut niin kuin näkyy, niin tosiaan builderi on melko hyvässä iskussa. Niin paljon vaan kun tavaraa riittää, niin se laittaa ja käy katsoa meidän builderit tuolta ylipäätään, että oliko täällä nyt sitten, niin loppuko virta vai loppuko, ei kun blokit loppu. Eli minä jätän tämän koneen tänne ruksuttamaan samalla kun varmistan, että olihan tämä, eihän tämä mitään ollut. Lainataan tosta yksi chunkki ja liipastaan, no ei, noin. Että tämä on chunk loaded, niin jos se riittäisi pitämään nyt sitten tän sillä aikaa, menisi lopetella pelit tältä päivältä tähän ja jättää tuon tuohon ruksuttelemaan, niin. Uusi beissi. Pieniä virtaongelmia, mutta RF Toolsin power cellit toimii luotettavammin kuin nuo meidän Quantum Entangle Porterit, joissa on jostakin syystä, en tiedä mikä, mutta paha sano. Näin, hei, kuulkaatte, beissi tästä valmistuu ja tarkoitus on sitten, no ihan sama vaikka mä menisin tuonne keskelle nyt lopettelemaan, niin tehdään niin, että tästä tulee beissin keskipiste, jahka saadaan lattia, ja sitten mä rupean pikkuhiljaa rakentelemaan sitä sinne tänne. Ja vetään kaapeleita kondiksi ja kaapeleita vielä sillä tavalla, että ne olisi siististi täällä lattian, tai niin kuin tämän kellarilattian yläpuolella, jotta sitten itse beississä tulisi siistin näköinen. Mulla on hankaluutena tosiaan toi, että noihin entangle-porttereihin luotin liikaa tässä kohdalla. Mutta ei se mitään. Hei, kuulkaa tein tässä vaiheessa taas. Jättäkää kommenttia. Nyt oli vähän vähemmän häröilyä, vaikka vähän oli sitäkin kuin mitä normaalisti. En tiedä sitten, että onko se hyvä vai huono asia. Mutta tässä vaiheessa taas. Kiitoksia kaikille ja se on seuraavan kertaan. Moi! Anssi tässä vielä. Jos pidit edellisestä videosta, niin muista tykätä peukkua ja jättää kommentti. Ja jos mielesi tekee katsoa vielä lisää videoita, niin tässä sinulle pari suositusta.